Joo, Tampere rakentaa hulluna nyt joka puolelle. Tulee ratatunneli ja tulee ratikkaa ja uutta kauppakeskusta ja hotellitorniin. Mutta tässä on yksi paikka, mikä mua hämmästyttää. Et kattokaa nyt, tässä on tehty uusi jalankulkureitti toisen viereen. Eli mikähän idea tässä on? Tästä menee tämä jalankulkureitti ja tähän on rakennettu nyt sitten uusi suorempi toi betonijuttu tähän viereen. Ja tämä uusihan ei ole sitten käytössä, että tämä vanha tässä on käytössä. Ja kumpi näistä nyt on sitten uusi ja vanha? Mä luulen, että oikein puolin on uusi. Uusi näyttää ainakin siltä. Mutta mä vaan ihmettelen, että miksei tämä vanhaa tai toista on jätetty käyttöön ja tämä toisessa rahat säästetty. Niin kuten katsotte, niin toinen puoli ei ala mistään. Eikä se pääty mihinkään. Et siinä on aita ja nurmikko tehty. Eli jos toi oikeanpuolimainen olisi vanha, niin kyllä tuossa leveys olisi riittänyt. Ihan järjetöntä rahan tuhlaa, mutta kaksi jalankulkua vierekkäin, mutta vaan tuosta vasemman puolesta pääsee kulkemaan. Joo, että kyllä tämä hämmästyttää pientä tunnollista veronmaksajaa, tämmöinen homma. Jos joku tietää, mikä logiikka tässä on, niin ei muuta kuin pistää alle kommenttia. Mulle tämä ei nyt aukea tässä kyllä. Ja kun tässä ei tätä liikennettä kovin paljon muutenkaan ole. Ja toista puolta ei pääse kulkemaan, kun jos ei mene tuolta nurmikon yli ja aidan yli. Niin. Eikä siinä ole kyllä kukaan kulkenutkaan, kun siinä on jälki, että hän tuonne mutavelli. Ja siihen tulee ilmeisesti nurmikko, ainakin siinä on puita istutettu. Joo, tämmönen hauska tässä aamupäivästä.